Laita tempo vähän alaspäin, hei. Muistatko, tänään on positiivinen päivä, tai sit sä olisit, ai niin joi. Tervehdys Samuel täällä. Mikä ero on luovalla tavalla tehdä asioita versus normaalilla tavalla? Jos sä ajattelet vaikka, millä tavalla opiskelijat opiskelee luokissa, tai miten ihmiset kanssa käy, niin loppupeleissä se ero on tavassa, luovassa tavassa tehdä asia. Ja tätä esimerkkiä sä voit soveltaa melkein ihan mistä tahansa tilanteessa, joko sun opiskelussa, sun kavereiden kanssa, keskusteltaessa jostain tärkeästä asiasta, jonka te haluatte ratkaista, tai vaikka kokouksessa, nimittäin Helsingin ja Espoon kaupungin tasa-arvo- ja yhdenvertaisuus toimikuntien yhteisestä kokouksesta. Ja meidän kokous ei ollut tylsä. Mä koin, että mä olin täysin inspiroitunut siitä. Ja mä koin, että me saatiin aikaiseksi tosi lyhyessä ajassa paljon enemmän ja paljon paremmin tuloksia. Oli kaiken lisäksi vielä tosi hauskaa. Joten näin me tehtiin siis kokouksessa, jonka tää luova osuus kesti tunnin. Ja me ei tunnettu niin hyvin toisiamme, joten se aloitettiin sillä, että ensimmäisen 10 minuutin aikana 12 henkilöä, niin yksitellen pareittain kertoi toinen toisilleen 20 sekuntia, mitä sä aiot tehdä tämän kesän aikana. Mitä sä aiot tehdä? Ja sitten koko ajan siinä vaihtui parit ja loppupeleissä, niin me kaikki tiedettiin toistemme kesästä jotain, mitä me aiotaan tehdä. Sillä tavalla tutustuttiin. Ja seuraavaksi tuli 5-6 vaihetta, jotka kesti 4-8 minuuttia. Ja aiheena oli siis selvittää. Tätä aihetta ei edes aluksi niin kuin silleen mitenkään tähdennetty, mutta aiheena oli selvittää, että millainen on parempi tai tulevaisuuden kaupunki. Tehtiin vapaita muistiinpanoja paperille, jokainen siis. 5 minuuttia. Mitkä asiat innostaa sua? Ihan vapaata ajatusvirtaa. Sen jälkeen kakkosvaihe. Alleviivaan niistä asioista 3 teemaa, jotka on kaikista tärkeimpiä sun mielestä. 3. vaihe. Kirjoita ne erillisille muistilapuille, ne teemat. Ja me tosiaan oltiin, meitä oli 12 henkilöä, me oltiin jakauduttu 3-4 hengen ryhmään. Joten sä voit tehdä samalla myös sun kavereiden kanssa esimerkiksi. Sen jälkeen jokaisella oli 3 niitä muistilappuja, niin ne me liimattiin isolle paperille. Sen jälkeen 4. vaihe. Ryhmiteltiin. Itse asiassa 4. vaihe me kerrottiin, jokainen kertoi omin sanoin, että miksi sä valitsit nämä asiat. Mä voin käydä tuossa videon lopuksi ne 3 muistilappuasiaa, joita mä kerroin ja miksi mä valitsin ne siihen. Sen jälkeen, kun kaikki oli käynyt teemat läpi, niin meillä oli ne kaikki muistilaput siinä yhdellä paperilla, niin me ryhmiteltiin ne muistilaput uudestaan sellaisiksi kokonaisuuksiksi, jotka liittyy toinen toisiinsa. Sen jälkeen me otsikoitiin, mietittiin otsikot tai semmoiset yläteemat, esimerkiksi inhimillisyys tai luovuus ja kulttuuri tai ihmiset, niin tällaiset yläteemat niille ympyröille, joiden siis ryhmille, joihin oli ryhmitelty nämä innostavat asiat. Ja sen jälkeen niiden keskelle me vielä keksittiin semmoinen, joka yhdistää näitä kaikkia asioita. Ja lopuksi meillä oli 4 minuuttia aikaa keksiä teatraalinen esitys elävästä tilanteesta, missä kaikista tärkein näistä asioista tulee jollain tapaa esille.
elävän elämän esimerkkinä. Spontaanis tilanne. Ja meidän ryhmä teki aiheeksi, tai otti aiheeksi positiivinen perjantai. Koska suomalaiset on enemmän vähän sellaisia niin kuin kriittisempää kansaa. On jotenkin helpompi kritisoida asioita. Ja sitten usein unohtaa se kiitollisuus. Niin meidän ryhmä teki esityksen, jossa henkilö oli alkamassa kritisoimaan. Ja sitten mä muistutin, että hei, bro, sä varmaan heräsit niin kuin väärän biisillä. Laita tempo vähän alaspäin, hei. Muistatko sä? Tänään on positiivinen perjantai. Sitten sä olisit, ai niin, oi. Sitten mä olin, että hei, palaa ajatuksissa sinne viikon ensimmäisiin tapahtumiin. Muistatko sä, kun sä keksit uuden ratkaisun ilmastonmuutokseen? Muistatko sä, mitä hyvä fiilis siitä tuli kavereille? Muistatko sä sen tunnelman, ne vibat? Palaa niin. Ja ollaan nyt kiitollisia niistä. Tänään ei perjantai. Laitan vielä somessa eteenpäin kuvan siitä tilanteesta. Ja mä kiitän sinua. Ja tuollainen oli meidän ryhmän esitys. Mikä voisi estää näiden innostavien asioiden toteutumisen? Tai mikä saisi ne toteutumaan? Ja mikä olisi ratkaisu siihen? Ja ne tehtiin siihen isolle paperille sitten silleen puumerkeillä. Ja sitä kautta löytyy erilaisia empaattisia tilanteita ja ratkaisuja. Ja näillä ajatuksilla, niin kuten huomaatte, mä jopa uskon, että tämmönen luova tapa toimia ryhmässä, niin on ihmiselle hyvin luonnollista ja siitä tulee jotenkin parempi muistijälki, syvempi muistijälki lyhyemmässä ajassa. Niin mä uskon, että jopa luokat kouluissa, millä tavalla luokissa opetetaan asioita, niin tulee kehittymään tällaiseen luovempaan ja jollain tapaa luonnollisempaan suuntaan. Eli istutaan vähemmän aikaa paikalla hiljaa ja luetaan vaan kirjoja. Sitä tehdään vähemmän, kun taas vähintään puolet tehdään enemmän tällaista niin kuin interaktiivista luovaa keskustelua. Ja sitä kautta rakennetaan se ratkaisu ja ne asiat, jotka halutaan oppia. Näillä ajatuksilla vietä kiitollinen ja positiivinen perjantai. Peace out. Tosiaan, tossa noin vihreät laput oli mun tikkukirjaimia. Ja siellä oli ylimpänä luovuus- ja kulttuuriympyrän sisällä vihreä lappu, tarinat ja taide. Mä uskon, että ihmisellä on hyvä olla vähintään mielessään sellainen vapaa tila, jossa hän voi katsoa maailmaa ja elämää itsensä ulkopuolelta. Ja innostumaan elämänmakuisista tarinoista. Ja taide on siihen oivallinen väline. Sitten siinä alempana oli seuraava ympyrä. Empatia, inhimillisyys, myötätunto. Ja muuten ne 4 puumerkkiä tarkoitti siinä, että jokainen meidän ryhmästä äänesti tämän aiheen puolesta, josta me tehtiin se positiivinen perjantai. Pieni esitys. Mutta kirjoitin siihen yhteen lappuun hyvä tiimihenki ja tarkoitus. Eli kun sulla ihmiset on ratkaisu jokaiseen ongelmaan. Ja kun sulla on sellainen tiimi, jossa jokainen pystyy olla läpinäkyvästi läsnä, niin se saa aikaan energian ja sellaisen kevyen jouhevuuden ja eteenpäin menemisen voiman, jolla sitten ratkaisujen tekeminen on mahdollista. Ja esteiden ratkaiseminen
tai jopa tunteiden, niistä puhuminen on silloin helppoa. Ja kenellekään ei tarvii silloin olla sellaisessa niin kuin latistuneessa tilassa, tiedätkö? Että jos jotain häiritsee joku, niin sitä pystytään hyvässä tiimihengessä, sit pystytään puhumaan ja se pystytään ratkaisemaan nopeasti. Ja kun on hyvä tiimihenki, niin silloin he voivat löytää tarkoituksen, jonka puolesta sitten eletään ja jonka kanssa voidaan mennä eteenpäin elämässä. Ja sitten kolmas lappu innostavista asioista. Ihmisten auttaminen ja ratkaisu. Ylipäätänsä joku tarkoitus ja joku tie ja joku suunta, joka vie elämässä eteenpäin, niin se on todella palkitsevaa ja siitä tulee aina hyvälle mielelle. Ja usein se on ihmisten auttamista, tavalla tai toisella. Uusien ratkaisujen löytämistä ja keksimistä ja keskustelua ja sitten sitä tiimihenkeä ja hyvää energiaa, jolla ne asiat saadaan aikaan. Näillä ajatuksilla kepeää, palauttavaa, energistä kesää.